Onpa tämä. Tämmönen juttu. Hydraulic press kanel. Joo. Mä nyt löysin YouTubesta kanan tuota. Siinä kun saksalainen isäntä purki tämmösen ja vaihtoi nuo. Joo. Oorenkaan, että se kyllä hakkas vasaralla, kun hullu tähän. Niin, se sai sillä irti. Niin, mutta se on tehokas kansa. Joo, no onhan, sehän tiedät. On. Mä meinasin, että jos mä kokkeleen sitten tämmöstä rässiasiaa tähän. On kerran rässi. Suoritetaan avulla. Paskaloorissa on rässi. Niin. Katsotaan vaan, mitä se sanoo. Katsotaan, kun se tulee just tämällä lopuun. Niin. Sitten siellä on jouset kuulma. Tässä oli uudemmasta New Hollandista se asia, niin tuolla on joku pikku jouset, niin ne ei saa mennä hukkaan. Niin. No siellä on tietenkin jarrunpalautusjouset. Vai? Niin, mikkeli. Mutta tuota, niin jos se tuonne päin painaa, niin se on vähän outoa. Niin, että jos se jarrua painaa kiinni? Niin. Okei, niinpä. No tänne sepä nähdään. Mutta näin se otti sen ja... Joo. Vaihto. Joo. Katsotaanpa mitä. Mitä tapaa? Niin. Ainakin se periaatteessa niin pitää tulla siitä. Kato. Kyllä se niin lähti tulee. Lähti menee jo. Tämä on hyvä keksintö. On se mahdottoman hyvä keksintö. Niin tarkoitin tämä itse jarru. On tämä rässi. Rässikin, niin on. Täällä tuntuu joku kumi helema. No nyt, se taitaa olla se enempää. Kyllä se nyt lähtee jo tuota. Just tämmöinen. Niin, ottiko se kiinni noihin sun aluspaikoihin? Joo. Se on nyt niinku 0-100 tasalla. Joo, mä nyt tein väyryset ja nukkuu yö yli. Joo. Mä ajattelin, että samaan ne on vaihtaa nämä. Niin, kannattee se. Joo. Kannattee se käyttää niitä hyviä menetelmiä. Joutuu sitten erikseen taas kirjoittamaan. Niin. Puhuntavaanpa sitten tää. Joo, viiänpä se eri pöydälle nyt. Täällähän on niinku osasto tehty tälle. Niin, tämä osasto. Jarrunpurkuosasto. Tuolla näkyy maitohuone. Sekin on vähän erilainen kuin ennen. Semmonen. Joo. Miltä se näyttää? Se varmaan niinku sieltä tulee. Kyllä täällä aika orinas on. Joo. On se semmonen, miksi me vähän arveltiinkin sitä. Joo, ja siinä oli kyllä hyvä se viliimisen. Joo. Nyt justiin samanlainen oli. Tietenkin jos tuohon laittaisi tuohon rässiin vähän aluspaloja, niin sillä voisi pukata tuon. Tässä on kumikin vasaa. Mä rukkelen tuolla. No niin, sehän lähti sitä ihan ottiin. Tämmönen. No niin, kuvataanpa nyt sitten. Onko siinä tietenkin viitteitä? Tämä on tämän muotoinen mäntä. Joo, eli siellä täytyykin olla kahdet sitten tiivistettäen. Joo, ja siellä on tuolla on kohistustappia, kolme kohistusta. Missä ne sun jouset on? Tässä ei ole muuten mitään jousia. Joo, ne on vaan nuo kohistustapit. Sillä oli sillä... Pitääkö nuo merkata? No eihän tämä niin pyöri eikä mitään. Niin. Onhan se nyt menneet on. Joo. Senkin osaa. Täällä on nämä, kuulen nämä tiivisteet, kyllä. Pitäähän ne nyt männänsä tiivisteet olla. Joo, mutta kyllähän tuo niinku näyttäisi, että tuolla onkin mitään liesi. Joo, on se. Pitäisikö se kokkela ottaa pois? Kokkelepa kaivaa pois, jos tuota, oot varma, että sulla on siihen uudet. Kyllä mulle on ne tulosat. Niin. Käyttää me sen jostakin maailmasta saa. Eihän sillä mitenkään niinku vettä näyttäisi olevan tai ei, sen tyyppistä. Se on ihan öljyä. Niin. Eikä tämän... ole ruosteensa. No ei. Kauheasti tämä niin näyttää huonolle. Katoppa, niin tuolla lähtee tuommoisia haituvia tuosta tiivistä. Kyllä tämä oli aivan asiallinen homma. Niin, samalla käyttää irti kuin kerran käyttää. Joo.
On se. Niin se. No vähän joku meisseli ja joo. Hienosti kokkeli. Kokkeli. Joo. Navetta on joskus 85 valmistunut ja 95, kun se ei se ehtinyt olla kuin 10 vuotta, kun se isällä tuli astmaoireita, niin ne sitten lopetti ja luopuvat maanviljelyksestä. Tähän jäi tämmönen navetta. On siinä ainakin navetassa komiat maisemat, kun tuolla vähän huonosti valottaa, niin vienpä lähemmäs ikkunaan. Iijoki virtaa tuolla. Siinä on paskatunkio. Paskatykki on. Tässä oli sillä, että tästä vaan pukaattiin tuonne keskus paskatykille tästä. Ja tässä on niinku tämmöset nuo pellit, että se niinku erotti silloin virtsalle oma tuota systeemi. Ja täällä on tämä paskatykki, joka pukkaa tuonne tuossa sen koneen. Niin tähän tuli tämmönen vähän niinku puusepän verstas. Se tuli tänne osastolle takaa sitten. Joo. Asenteen. Avoleikkaus on suoritettu. Mitä hiutia se tämä? Se on tää kumitiivistettä tuolta. Niin liimassatiivistettä. Kävi sivistyksessä. Olli J.K.H.lta antoi oikeita kemikaaleja. Niin Ollilta kävit hakki. Oh. Joo. Siinä pitäisi olla joku tiivistetty tai semmonen koukku. Niin pitää. Mä en halua tänne missään rakkaudena mitkaista koluutta. Ei sitä ole koskaan siunaantunut semmoista tiiviste O-rengastyökalua. Katsotaan, kun se yritti lähteä. Nyt se lähtisi koukkuun. Sen kun ottaa. Niin tämä on tämän. Tässä on nyt se, mistä joo. Saatiin vinkki sinne kommenttiin. Että joo, kiitoksia kommentoijille. Tämähän on. Heti otettiin. Tämähän neuvosta. On rikki. Neuvostovaari. Pitäisikö sitä mennä ihan pihalle kattoo hyvään valaistukseen? Tämä on aivan räpylä. Joo. Tämä oli syytä vaihtaa. Se on vuodelta 87. Niin se voi olla. Se onko se entinen isäntä sitten tämmöisiin asioihin. En tiedä, olisiko käyttänyt auki. Tämä onko ihan italiaanat pistänyt sen pakettiin? Se voi olla, että se on. Suomipojat nyt täällä aukassa sen sitten. Niin se on. Niin kuin aikakapseli. Hyvinhän se on säilynyt. Joo, kyllä tämä on tuota niin asiallinen homma, että tämä alkaa vaihtaa. Sama se on vaihtaa. Teekö se tuo toinenkin? Ota pois. Onko tuolla niin kuin tuommoiset pienet reijät, mistä tulee se hydraulikan paine? Niin, se häätyy olla. Tuollakin. Mikä täällä on tämmöinen niin kuin... Olisiko siellä sitten niin kuin konnistus vielä? Täältä kai se vahtaa se öljy tuu. Metallilastu. Mistä se on tullut? Se on tullut jostakin lentänyt. Se ei ole hyvä merkki. Ei. Tuommoinen metallilastu oli täältä. Niin se häätyy. On, ja mä mietin sitä, että se toinen, kun siihen tuli tavallinen jarruputki, niin se on tietenkin, kato, että jos sulla ei ole hydraulikan painetta, niin silloin. Sekin on tärkeää, että pystyy pyssämään niin, koneessa. Niin, se antaa sitten, se on kahennettu. Se on henkiä pelastava asia. On se. Elikkä periaatteessa pystyy kone sammutettunakin jarruttamaan. Niin. Kun mietittiin, että niin miksi siinä on kaksi putkia siinä. Olisiko se semmoinen? On se varmaan. Mitenköhän tämä nyt sitten saisi sillä lailla? Tekisi kolme. Olisi semmoinen terävä. Pitäisi olla pienempi meisseli. Niin se. On liian iso meisseli. Sitten ei tule mihin. Niin, sitten täällä on ne sopivan kokoinen meisseli joka homma. Tuli hauska jutun näistä viiateista autoista tosi. Meilläkään kävi keinosilmissä ja ennen aina. Niin. Toimituksessa, niin niillä oli aina viiatti. Niin niillä oli. Niin se on se keinosilmennysliitto aikoinaan, niin sopinut viiatin kanssa semmoisen oikein tärkeän diili. Joo. Ne on saanut puoli ilmaiseksi ne keinosilmittäjät niitä viiateita. Ai jaa. Se joku pussikuski mulle kertoi. Ai jaa.
Mutta sehän... Hauska tarina. Niillähän oli uunua ja... Mm. Oli niillä viijätit aina. 102,7 ei tänne kunnan, mutta... Joo. Puntua ja... Kyllä. Se oli käyttänyt niitä keinosiementäjiä siellä viijätin tehtaalla. Ai jaa. Joo, oikein joo. Vierailu. Eikä se on. Se on niinku business on bisnestä. Niin se. Tähän voi kaikkia touhuta ja härtyä. Joo. Ihan mielenkiintoinen juttu. Sehän on siinä, kun vaikka on ilmastointi, joka on aukaisee tyyppiastia, niin siellä on 30 pakkasta siellä. Niin, onko se osaa sopivasti aukasta. Joo. Onko ne keinosiementäjiä nykyjä vai? Se on seminologi nykyjä. Niin, edelleen. Joo. No ei tarkoitus laittaa. Ei. Sekin on tärkeä homma. Leikataan pois tuutusta. Joo. Tärkeä homma, että jos tuota... On, ei on. Ole semmoinen. Onhan se. Ruoha. On, se on osa maataloutta tietenkin, kyllä. No, siinäpä se nyt on se siinä vaiheessa. Tämmönen se on. Onko tää nyt siinä pisteessä, että nyt uutta ossaa ja nippuun laittamaan sitten? Niin, eikä se kun putsaa hyvin ja laittaa niin. Uudet. Niin, uutta ossaa ja... Tuota, niin pannee paikalle. Pistää paikalle. Tuollaan semmoisessa käännepisteessä. Tuonko vielä jättää joo. Sillä, että se itsekseen pyörähän lattialle? Turning point on niin kuin saavutettu. Niin, kyllä. Nyt vielä. Sitten palapeli tosi. Niin. Palapeli. Puraa ja koko. Niin. Joo. Mutta tämmönen. Ei tämä ollut mikään. Niin, ei se ole tämäkään. Ja se on tämän näköinen tosiaan tämä juttu. Siellä ei ole iso liikevara, mutta se on niin kuin mäntä. Joo. Rengasmainen mäntä. Joo, pitäisikö sitä jatkaa sitten, kun saapii nämä tiivisteet? Niin, jatkellaan sitten. Tästähän tuli jo 5 minuuttia. Niin siellä, kun sulla on pultti poikki. Niin. Onko tätä vähän liikaa? Tuolla kun... Niin, tuolla näkyy. Eikö siinä? Mitä siinä on ollut kiinni? Siinä on se rajoitin se. Niin, no käännäpä se. Nyt sieltä valluu öljyä. Ei se mitään, niin se näkyy. No, siinä on tuommoinen levy tuota. Tääkin ja siinä. Käännetäänpä sillä lailla, että se... Mui, niin tuo. Tämä on muistaa laittaa toisin päästä, kun pannee paikalle. Niin, laita oikeinpäin paikalle. Joo. Haittaisikin. Niin on kopin korva. Kuule, pitäisi keksiä joku homma. Pitää olla magneettiporaa nyt. Joo. Voisiko se olla, että se olisi pohojannut tuo pultti? Se saattaa olla hyvinkin. Täällä on varovan, ettei ole porraa, ettei porraa läpi. Niin. Jos porraa läpi, niin se... No, se tuota, niin siinä semmonen... Lähde kolmellakin pystyy. Niin sinne on tehty tommoset vahvennukset tuon. Niin. Joo. Kyllä. Jos ei se ole pohojassa se pultti, niin senhän varmaan saa siitä. Ei sitä ole pohjattu kuitenkaan. Se ei sitä ole. Mä ajattelin, että tuota... Ei sitä tiiä. Jos kokkelis vaikka porra. Niin. No nythän se on hyvä sen. Jotakin hakija. Mun piti selvittää vielä tästä... Tästä renkaista se paistoleima, kun eihän nyt herranen aika voi voisa olla 58 viikkoa, kun mä sanon, että... Vuosi 92 ja 58 viikko, niin sehän on hullusti sanottu. Mäpä nyt... Mäpä... On täällä kyllä puhuttu ihan pöliöitä muutakin, mutta...